Niin näitä järviähän täällä ja kaiken maailman jorpakoita kyllä Keski-Karjalassa riittää. Ja on uintipaikkaa ja kalapaikkaa ja... Niin, no se on tuo jäätikän reunassa kiinni. Kyllä se juhannuksena sieltä lähtee. Kalaahan täällä on niin, että livettä. Miesti ei kannata ihan nakuna lähteä uimaan. On nimittäin sen verran isoja nuo naarashauvet tuolla. Kyllä teillä voi harrastaa vaikka mitä ulkoilua. Lähettää tilleen vettiin. Onneksi tämä putkilohta kyllä joka paikasta. Ei.